Moi. Se on Mikke täällä. Ensimmäistä kertaa tämmöisessä tilanteessa puhumassa suoraan kameralle, koltalaintuun mikkiin. Aiheesta, mikä on mielen päällä. Tänään se on, kuten otsikosta varmaan näette, yksinäisyys. Mä en oo käsikirjoittanut tätä videota mitenkään. Koko kanavan pointti tulee olemaan tämän videon tyyppinen. Tuutte näkemään. Yksinäisyys. Se on hyvin piilossa oleva asia. Sori, kun mä höngin mikkiin, mä yritän opetella olemaan tekemättä noin. Yksinäisyys, se on jostain syystä tosi iso häpeän aihe. Tai nyt jostain syystä. Kyllähän ne syyt on tosi loogiset, biologiset. Tavallaan se, että jos olet ilman ihmisiä, niin ihmiset kun olemme eläimiä, niin biologisesti tunnemme olomme uhatuksi. Mulle yksinäisyys, se on yli 10 vuoden mittainen. Lähes jatkuva ongelma ollut. Ihan pari viime vuoden aikana mä oon vasta tullut sinuiksi sen tilan kanssa. Ja vähän jokseenkin päässyt kasvamaan siitä surusta, sen aiheuttamasta jämähtämisestä ja käsityksestä itseensä, niin mä oon niissä päässyt ottamaan harppauksia. Enää yksinäisyys ei ole mulle pelkästään itsesäälissä vellomista. Yksinäisyys, se voi myöskin olla kaunis tila. Ihan siis, vaikka se kestäisi viikkokausia. Siitä voi tehdä itselleen vähän semmoisen tietynlaisen riitin, tiettäkö? Tai ajatella siten, että se on elämänvaihe. Sillä on syynsä. Sillä on syynsä varmasti, että miksi siinä hetkessä on oltava yksin. Ja jos mä näen nykyään, että jos kohtaa yksinäisyyden oikealla tavalla, oman yksinäisyytensä, siitä voi paljon ottaa irti. Se ei tietenkään ole mikään juhlan tai ilon paikka. Ei tietenkään. Mutta sen voi nähdä lohdullisena. Sen voi nähdä itseään kehittävänä tilana. Et silloin on ainakin tilaa ja mahdollisuus keskittyä itseensä, oman hyvinvointiinsa. Silloin on aikaa itselleen kohdata itseään ja ylipäätään tsekkailla, että mikä sujuu elämässä, mikä taas ei. Nyt kun eletään elokuuta, mulle yksinäisyys on tähän aikaan vuodesta juuri ollut tyypillisesti raimillaan, voisiko sanoa. Siihen liittyy se, että mä alakoulusta alkaen olen elänyt kesät varsinkin, kun vielä porukoilla asuin. Niin mä olen elänyt kesät siten, että mä en ole nähnyt ollenkaan mun kavereita. Siis koulukavereita. Ja oikeastaan kun lapsuuden ajan koulukaverit oli lähestulkoon ne mun ainoat kaverit. Joten kesä on symboloinut mulle sitä, että se on useamman kuukauden tauko ystävistä, kavereista. Ja totta kai tommoset opitut tavat, mallit lapsuudesta, nuoruudesta, ne on aika tiukasti kiinni näin aikuisiälläkin. Ja juuri tää vaihe, kun loma on loppumaisillaan ja pitäisi palata arkeen. Ja se tuntuu aina niin yhtäkkiä, yllättäen tapahtuvan. Sillä, että ei osaa jotenkin valmistautua tilanteeseen. Se voi olla tosi kiperä paikka teille. Se on myöskin mulle monesti. Tuo alkava syksy, kouluun paluu, muutenkin arkeen paluu. Se on iso haaste. Mulla viimeiset 5 vai 4 syksyä, en osaa edes laskea enää, on ollut sellaisia, että mulla on jäänyt
opinnot kesken tai elämä muuten ollut tosi haastavaa henkisesti. Isoin syy siihen on ollut se, että mun elämässä ei ollut mielekkäitä tai merkityksellisiä tekijöitä mukana ollenkaan. Ja tähän liittyy vahvasti se, että kun lähtee vähän siitä yksinäisyyden kesän tilasta toiveikkaana kohti syksyä, miten joku muukin saattaa lähteä. Ja sitten se tila vähän niin kuin jatkuu. Että vaikka on ihmisiä siellä koulussa, vaikka on luokkakavereita, niin ne lopulta ovat vaan kavereita sen ympäristön vuoksi. Mutta se, miten pystyy diilaamaan, tulla toimeen tuommoisessa tilanteessa, on se, että jos on mitenkään mahdollista, niin älä jää yksin siihen itsesäälin tilaan. Nimittäin yksinäisyys, se pahimmillaan voi vääristää tosi paljon käsityksiä sun sosiaalisesta tilanteesta. Voi helposti ajatua tuntemaan niin, ettei ole ketään rakasta ihmistä elämässä. Että joutuu taapertamaan yksin eteenpäin, selvitymään kaikista yksin, turha edes vaivata tuttavia tai jotain kavereita, koska on tullut vaikka etäisyyttä heidän kanssaan. Ei enää viitsi. Mutta se on totta kai helppo mun sanoa. Ja totta kai tää ei multakaan aina onnistu. Mutta ne on tunteita. Ja joskus tunteet on tosi vääristyneitä. Ne ei ole todellakaan samalla tasolla todellisuuden kanssa. Mulla on tällä hetkellä elämässä 2 tosi tärkeää ystävää. Semmoisia, jotka on mun tukena, jotka rakastaa mua, jotka haluaa jakaa munkaan aikaa. Onko se riittävää mulle? Sen pitäisi olla mulle riittävää. Mutta totta kai, koska ne on platonisia ystävyyksiä, niin tietty elementti puuttuu. Se fyysinen läheisyys. Romantiikka tämmöinen puuttuu. Usein kun puhutaan yksinäisyydestä ja varsinkin kun puhutaan miesten kohdalla yksinäisyydestä tai miehet siis puhuvat omasta yksinäisyydestään, niin sitä haetaan sitä parannusta parisuhteen kautta. Ja mä jotenkin aina kummastellut sitä. Toki mä en ole koskaan päätynyt parisuhteeseen asti. Mä en ole sitä onnea päässyt vielä kokemaan, mutta mä en kyllä myöskään kiirehi siihen. Mä oon vaan aina ihmetellyt sitä, että eikö olisi parempi rakentaa semmonen vähän kestävämpi ihmissuhdeverkosto, pohja alle. Koska se, että mulla on itselläkin tästä kokemusta, jos sä hullannut yhdestä ihmisestä liikaa, ota vaan hänen pauloissaan, susta tulee riippuvainen, todella riippuvainen ja kiintynyt tuosta ihmisestä. Ja jos se yhteys jostain syystä tai toisesta katkee, sitten ei ole yhtäkkiä mitään. Ja sit, kun sä oot kiintynyt valtavasti toiseen ihmiseen ja se romuttuu, voi olla aika helpostikin, että käy niin, että kun kokee jäämässä tyhjän päälle, niin tajuaa myöskin, että on kadottanut itseään, osan itsestään, kun on laittanut liikaa toiveita, ehkä tekoja myöskin siihen ihmissuhteeseen, joka ei kestänytkään. Joten okei, miten tämä liittyy tähän teemaan, yksinäisyyteen? Mä totta kai kaikista kliseisin, kaikista yleisin neuvo, mitä kuka tahansa sanoo yksinäiselle ihmiselle, on, että mene vaan ihmisten pariin. Mä tiedän omasta kokemuksesta omista traumoistani johtuen, että se ei todellakaan aina onnistu. Se on todella pelottavaa lähestyä ihmisiä. Mennä valmiiksi siinä yksinäisyyden, ehkä itsesäälin, alemmuuden
tunteen kompleksin kanssa semmoisten ihmisten joukkoon, joista ei ole varmuutta, että hyväksyykö nämä mua, välittääkö nämä musta, mitä nämä ajattelee ylipäätään musta. Mutta kuten mä aloitin, niin yksinäisyyden kokemus, se on iso häpeä, se on iso tabu, mutta sitä kokee ihan valtavan ja yllättävän moni. Mä ehkä kääntäisin näin, kuten mä oon ehkä yrittänytkin tässä nyt höpötellessäni tuoda esiin. Siinä voi olla myöskin paljon positiivista yksinäisyyden tilassa. Vuosia kestävässä kroonistuneessa yksinäisyydessä, jos ihmisellä ei oikeasti konkreettisesti ole yhtäkään läheistä ihmissuhdetta. Semmoisesta kokemuksesta mä en voi puhua. Mä tiedän, että semmoisia ihmisiä on. Heitä on. Ja he on valitettavan piilossa. Ja he ansaitsis päästä siitä kärsimyksestä eroon. Koska yksinäisyys pitkäaikaisena. Mä oon kuitenkin, silloin kun mä muutin omilleni, mä muutin toisen kaupunkiin suoraan. Kaupunkiin, josta mä en tuntenut ketään. Se syksy, mulla ei opinnot kesken. Mä olin ehkä valmiiksi jo henkisesti riekaleina, mutta etenkin mä olin sen takia, kun heti ensimmäisenä päivinä mä jäin taka-alalle. Mä en osannut lähestyä ihmisiä. Se oli liian pelottavaa. Mä ahdistuin, mä piilouduin. Mä en voinut käydä lounastamassa muiden kanssa. Silloin se oli mulle todellista. Ja mä tiedän, miten laajasti se vaikuttaa käsitykseen itsestään. En mä kokenut, että mä voin mun opinnoissa vaikkapa tehdä puhelinhaastattelua, kuten muut voi tehdä. Koska mulla on aina pohjalla siinä perusteena se, että kun en mä kykene näiden mun opiskelijoiden kanssa keskustelemaan, sekin on liikaa. Totta kai tuommoisessa tilanteessa yksinäisyyteen itsessään, siihen liittyy traumat. Elämänkokemukset siis ja jotkin valitettavat diagnoosit. Mulla tuolloin oli selvästi sosiaalista ahdistusta päällä. Mä oon sitä ylipäässyt. Ja se, mitä mä sanon, mihin mä ehkä tämän ensimmäisen jakson päätänkin, niin mä en luovuttanut ton koulun. Mä en luovuttanut ihmisten. Mä en luovuttanut omien haaveiden ton kaupunginkaan suhteen. Vuotta myöhemmin mä tulin takaisin. Asiat oli tosi toisin. Yhtäkkiä mä tutustuin aikuisiällä ensimmäistä kertaa ihmisiin syvällisesti, kunnolla. Tein kavereita ja jopa ystäviä. Ja vaikka juuri paraikaa mä elän yksinäisyyden tilassa. Mä oon menettänyt yhden ystävän. Se ihmissuhde katkesi. Mä oon sitä surru tässä jonkin aikaa. Siitä on tullut tarve vetäytyä. En ole kokenut, että voin silleen kauheammin ihmisten parissa olla muuta kuin kaikista lähimpien. Juuri näiden kahden ystävän ja perheen kanssa tekemisissä. Mutta se, että kohtaa tunteet, on itselleen rehellinen ja hakee apua. Vaikka kuinka hävettäisi, vaikka kuinka tuntuisi, että sä oot mitätön, kukaan ei ole. Joka ikisellä meistä on ihan pirusti annettavaa tälle maailmalle. Ei yhteiskunnan silmissä. Vaan mä tarkoitan, että ei meidän tarvitse mitään tehokoneita, ei meidän tarvitse puhua mistään oravan pyörään ajautumisesta tai työelämästä. Semmoisesta hyödyn antamisesta. Vaan siitä paljon tärkeämmästä. Siitä, että joka ikinen päivä voi tapahtua ihme.
Voi olla kohtaaminen jonkun ihana ihmisen kanssa. Voi syntyä merkityksiä, kokemuksia, hymyjä ja rakkautta. Ja yksinäisyys, mä sanoisin loppuun, että lopulta, niin valitettavaa kuin se on, niin päällisesti näin aikuisiällä mun mielestä voisi sanoa. Syypäänä henkilön yksinäisyyteen on henkilö itse. Mä ainakin omalla kohdalla koen näin. Ja se tila ei välttämättä pysyvästi muutu tuosta noin vaan, kun menee ihmisten pariin. Se vaatii epäonnistumisia, se vaatii kehitysaskeleiden ottamisia, semmoisia siis oppeja. Vaikka siitä, että millaista ihmisten kanssa mä tarkemmin viihy. Millä tavalla mä haluan viettää ihmisten kanssa aikaa. Ja ensisijaisen tärkeää mun mielestä on tuntee itteensä tarpeeksi paljon. Olla rehellinen itselleen. Kyetä kannattelemaan itseään. Kyetä olemaan ylpeä itsestään. Eikä perustaa sitä ylpeyttä, sitä oman arvon tunnetta johonkin ulkopuolisiin tekijöihin. Siihen, kuinka paljon sä oot menestynyt sun elämässä. Eli lopulta tämä kaikki mun höpinä ehkä tulee siihen lopputulemaan, että yksinäisyys, näin omalla kokemuksella, se on traumaja aiheuttamaa. Se on pienesti epäonnen aiheuttamaa. Mutta etenkin se on itsetunto-ongelmaa. Ja sitä kautta, että oppii hyväksymään yksinäisyyden tilan, mutta ei hyväksy sitä pitkällä aikajaksolla. Ei hyväksy, että se on lopullista, että sä tulet olemaan siinä ainia, vaan sä lähdet tekemään asioita sun elämässä sen eteen, että se tila muuttuu. Se on täysin mahdollista. Ei se vaadi muuta kuin toiveikkuutta, haaveilua. Ja sen muistamista, että se ei tapahdu välittömästi. Steppi kerrallaan. Niin yksinäisyys helpottaa. Ja, ei ole mikään häpeä tehdä asioita yksin. Mutta ei myöskään tarvitse hyväksyä sitä, että sun täytyy aina tehdä asioita yksin. Monella yksinäisellä, mä uskon näin, on myöskin olemassa ihmisiä elämässään, jotka mieluusti varmasti viettäisivät kyseisen ihmisen kanssa aikaa. Mutta ainakin itsestä ajattelee yksinäisyyden tilassa ollessa sitä, että no mä oon vaan joku C-luokan, C-tason frendi. Semmonen, jonka kanssa vietään aikaa vaan silloin, kun ei muilla frendeillä ole aikaa. Sitä halusi olla jollekin ihmiselle tosi erityinen ja tosi rakas. Mutta ehkä sitä pitää olla ekana itselleen, niitä asioita. Siitä se kaikki lähtee. Ei mulla muuta tähän ekaan jaksoon. Katsotaan, mistä jatketaan ensi kerralla.